Joiden taikaryhmä. Ryhmä on itse vastannut ohjauksesta tähän esitykseen. Esiintymistä, voimistelua ja kunnon treenaamista rakastavia aikuisikään ehtineitä naisia lähdään nyt lavalla Kerkko Koskisen musiikin tahdissa. Miten mieli ja tunteet muuttuvat elämän myllerryksessä? Se nähdään nyt. Sellaista kohtaloa voi toivoa vain viholliselle, viholliselle. Elän kuin käkikellossa, kadehtimatta metsän lintuja. Kun kello vedetään, minä kukun. Tiedätkö sellaista taikaryhmä ja mieleni muu. Vastoinkäymistenkin hetkellä on tärkeää.